Morjesta vaan kaikki. Mä yritän kunnostautua tässä näin ja herätellä vanhan kunnon YouTuben henkiin. Mä en oo koskaan tehnyt tällaisia videoita, missä mä hölisen ja pölisen ja teen tämmöstä ehkä nykyajan tubettaja hommaa. Mun YouTube-tekeminen on aikanaan ollut sitä, että mä oon postannut pelkkiä ajovideoja sinne, mihin mun some perustuu vielä tänä päivänäkin aika vahvasti. Nyt alkaa olla tilanne se, että lokakuu näyttää kyntensä, täällä on aika suhmurainen ilma. Mennään käymään tuolla tallissa ja katsotaan hiukan, että mitä sinne kuuluu. Tässä on kesä painettu menemään taas keikkaa Ruotsissa, Suomessa ympäri ämpäri ja tehty jos jonkinnäköisiä markkinointiyhteistyötä ja rakennettu yksi uusi tunttipyörä ja muuta, niin katsotaan mitä tänne kuuluu. Täällä on ihan täys kaos. Täällä tehdään tällä hetkellä vähän muitakin hommia kuin mun pyörähommia, mutta täältä löytyy vanha uskollinen ratsu 2013 vuoden Kawasaki Ninja, jonka mä oon rakentanut vuonna 18 ja 19 talvella. Silloin mun toinen pyörä lähti Dubaihin, mikä nykyään olisi Tunttisanella, ja tän mä rakensin sen talven aikana. Tästä on muodostunut mulle semmonen ykkösnyrkkisuosikki. Edelleenkin tää on mun mielestä parempi pyörä kuin tää pränikkätyökalu. En tiedä mikä mättää, mutta tän koneen luonne ja kaikki niin on jotenkin enemmän mun makuun. Plus että nää tän vehkeen kaatumaraudat on ihan hirveet. Ne on liian korkeat, mä en mahdu kääntymään ympäri tuolla noin, niitä täytyy vielä muokata. Ja just kaivelin penkit irti, kun tän kanssa on joutunut nyt vähän varomaan tätä takavaloa, mikä on täynnä kumisilppua, kun mulla ei ole siellä round baria vielä. Se olisi tarkoitus nyt tehdä sinne, että voi huoletta piiskata ylikulmaan pyörää ilman, että lentää muovinpalaset. Tässä tällä hetkellä niin just vähän kattelin läpi Ruotsin keikalta videoja. On muuten ihan hyvännäköistä GoPro-matskua. Siellä oli tosi paljon porukkaa Östersundin lentokentällä kevään tapahtumassa, missä me ajettiin. Ja sitten on vähän Jyväskylän Kärkkäiseltä on siistiä keikkamatskua. Ja menneeltä viikonlopulta meidän omasta tapahtumasta Halikon Kurpitsa-viikoilta on myös pätkää tässä videossa seuraavaksi luvassa. Sitten kesäaikaan tuli tehtyä myöskin MX Stunt Academy leirejä pari kappaletta. Ei tässä ole jääty tulee makaamaan, vaikka ei ihan niin paljon keikkoja ole ollutkaan kuin mitä menneinä vuosina. Varmaan maailmantilanne ja kaikki vähän vaikuttaa, mutta niin tulevalla kaudella on verkot vesillä vähän joka suuntaan. Mua melkein jopa vähän hirvittää, että mitä tästä mahtaa tulla, että selviiks mä kaikista hommista, mihin mä olen lusikkani lykkäämässä. Mutta seuraahan tätä kanavaa, niin katsotaan mitä tästä rupeaa tulemaan.